kaiken halu valehdella teille. Että tässä lopussa on aineesta, tää vois dropata. Tää on ihan helvetin helppo. Ei onkin. Mä en tiedä, joku muumilaakso on vaan vapautettu. Varmaan saanut sen päivittäisen pelituntinsa nyt käyttää. Niin totta. Eihän näillä ole vittu mitään. Ollaan vähän huolestun välillä tästä hitkrikistä. Koitapa jos se vetää tässä minuutin nuke. Ihan mauton. Mä teen missä. Attack dogs ready for action. Attack. On tuolla. Ei. Local informants have a report. Out. Koita palkaa koostaa nopeasti tässä jotain. Ue! Ue! Who's a good boy? Nicely. Tuu mä droppaan sen. Vittu mä ettei saatana enää estele mua. They're taking Charlie. Mä ajattelin, että mä painotan sitä, niin se saa lisäbolseja. Tu kun menee hitaasti. Charlie is overrun. 15. Ei vittu, tässä oli. No, se oli hyvä, että sä kuolit siellä. Mä sain sitä killi. Mä olin vaan lihissä. Auttakaa. They're taking Baker. Attack dogs called in, on the way. Ei. They're taking Baker. Baker is lost. No 19. Voi vittu. Kamaa, mulla on brutaali. Vittu vedä se päätyyn asti. Mä ilman mitään infoa, ei onnistu. Mitä sä haluat kuulla? Mä vihaan tota teekani, niin älä mene tonne laiturin lähellekään. Se on siellä headglitchissä ja vammaisimmassa paikassa. Vittu infoo! On kahden päässä! Hold yourself up! We lag it! Recon plane strike in the battlefield! Mä tarvin sen infon! Infon! Mulla on yhden päässä nyt. Täällä mulla on... Mutta saada eliminoitu se viimeinen. Losing objective Baker! Kuulitteko? Mulla on yhden päässä, mutta saada eliminoitu se. Yeah. Oh no, tuolla äijä ampuu mua katolla. Yes! Yes! Mä tein sen! Yes! Woo! Oi! Oi! 50 nuke ja eliminointi! Woo! Ai saatana! Ei vittu, se tapahtuu! Meikä 50 lukee eliminoit. Sitä vittu kurkkuu kiinni vaan. Ei vittu. Aika signits.